Hei, Pati Rallaa, se on Stupeke jo tässä ihan iten ja rakkaani vaimoni Reija. Se olisi uusi vuosi tulollaan. Nyt on 31. päivä, no, juu, 12. Se olisi noin niinku 6 tuntia vielä tätä vuotta. Niin, 6 tuntia ja me ajateltiin, että me lähdetään katsoa tonne ajelee. Hämeenlinnassa on se vanhalla linnalla, se on nyt se valo. Hämeenlinnalla on joku tämmönen valotulitus. Niin. Mennään kattoon, se oli kello 19. Mennään sitä kattoon ja katsotaan mitä me löydetään tähän ja laitetaan teille. Niin mennäänpä sinne. Dodi, ollaan täällä Hämeenlinna linnan parkkikselle, tää vanha historian linna. Niin siellä näkyy noin valot, kun ne vähän vaihtuu. Nyt ei ole vielä, on puoli tuntia siihen valosouhun, mutta näkyy kivasti ja sitten täällä on ihmisiä aika paljon ja sitten välillä joku ampuukin siinä, niin katsotaan jos hetki odotetaan tähän, että mitä me nähdään. Noin. Nyt sitten on alako valosoutia. Sieltä kuuluu vähän ientäkin, niin katsotaan mitä he näyttää. Dodiin, sieltä vaan kuuluu aika kova musiikki taustalta. Ei kauaa viitti, ettei tuu siitä teosto-ongelmia, mutta tällä ei vähän näyttää. Dodiin, ollaan Hämeenlinnassa, siellä paukkuu kovasti. Tuolla, niin mennään kohta kattoo tuonne rantaan, että mitä me nähdään siellä. Dodi, ollaan täällä niin sanotusti uimahallin parkkipaikalla ja täällä vähän kuvaillaan autosta. Hyvän näköisiä. Ja itsehän me ei osteta, että laittaa rahat ennemmin vaikka terapiaa siihen, että ajelee autolla ja sitten ei eläimi pelkää, niin laitetaan mistä, noin. Sillä ei sitten eläimi pelkää kuin paukkuu, niin katsotaan mitä muut sitten ampuu ennemmin sillä, että en mä ole ennenkään elämässäni kun pari kertaa ostanut jotain pientä, niin kun niitä näkee tällä ihan hienosti tosta kuitenkin. Ja se, että on hyvä mieli, se on tärkeä. Hienosti kyllä näyttää. Tuolla taustalla näkyy Hämeenlinnan uimahalli. Dodi! Se oli siinä se. Paljon sun kello on, Raks? Se on 8, vähän yli. Vähän yli 8 on nyt ja me varmaan voitais lähteä takaisin Turengin suuntaan ja katsoa niin eläimiä kattoo ja ennen kuin alkaa se kunnon paukuttelu, niin siellä on kotona televisioon ja auki ja aika kovalla äänet ja valot, niin. Voi muuten katsoa kattoluukustakin sama. No just loppu. Niin. Mennään niitä kattoo ja ei mitään. Kiitos, että katsoit tämän videon ja kiitoksia tästä vuodesta teille katselijoille ja tilaajille ja kanavan jäsenille ja muille ystäville. Niin jatketaan sitä videota taas ensi vuoden puolella, että on tässä vielä 4 tuntia tätä
tätä vuotta jäljellä ja muistakaa TikTokkikin tupe_keijo, niin sieltä löytyy TikTokista kanssa. Ja me ruvetaan lähteä kotiin, niin tärkeä juttu vielä. Muistakaa pitää itsestänne ja toisestanne erittäin hyvää huolta ja hyvää uutta vuotta. Moikka moi!